Prima Rula, Misouse 9 and Envoy, Henele Kelan, Kelasta, Yola Oli, Imelinen, Omaisuus, Kunhen Heiti, Sinhänen, Edessään, se avasi itsensä, ja näytti hänelle tietä. Lapset älä anna silmäsi vaeltaa, ja pidä sormiasi huolellisesti, ettei Kelan kierre oli rikki, tai poltaisin langan glitteri katoa. Jokainen tähti kelaa elämästään pois, kaikilla vaivoilla, joita hänen sydämensä on tehnyt. Ja kadetti jopa kuolee savipajansa, missä rakkaus ei ole. Niiden olemassa oloa verrataan purkautumisen, koska se oli Kela tai Rula.